Meillä on tässä 6 paneelikeskustelijaa täällä edessä istumassa ja kaikkien ei tarvitse vastata ihan kaikkiin kysymyksiin, kunhan nyt kaikki ehtivät lausua jotakin jostakin, mutta puhujat esitellessäni esitän tässä nyt jokaiselle ensimmäisenä saman kysymyksen. Ja se sama kysymys on tämä, että minkälaisessa tilanteessa olet viimeksi joutunut pohtimaan sukupuolen olemusta tai vaikutusta ihmisen elämään? Minkälaisessa tilanteessa sukupuolella on ollut jotain merkitystä sinulle tai jollekulle niin, että olet ihan asiaa joutunut tässä vähän sen fundeeraamaan? Ja aloitamme täältä reunasta. Varda Ahmed on tuoreen feministisen puolueen puheenjohtaja ja vastaappa sinä meille ensin. Varda, ole hyvä. Hei, kiva olla täällä ensimmäistä kertaa. Mun on pakko myöntää, että mä pohdin joka ikinen päivä kysymyksiä, jotka liittyy sukupuoleen ja oletettuun sukupuoleen. Eli toi hyvä esimerkki voi olla vaikka Yrjönkadun uimahalli, missä olen joskus käynyt uimassa, mutta en enää käy, koska siellä on liian usein se tilanne, että siellä on miesvaloja ja siitä ei ilmoiteta etukäteen missään. Uimahalli, hyvin konkreettinen keissi. Ja Antti Aleen, Miessakit ry. Joo, terve vaan kaikille. Kysymys on sinällään aika jokapäiväinen mulle, että me tietysti meidän työpuolesta me tehdään Miessakeista miesten kanssa. Miehet miesten kanssa työtä hyvinvoinnin edistämiseksi, joten sukupuoli tulee esiin siinä sitä kautta. Ja tässä erityisesti me ollaan nyt pari päivää käyty, ehditty 2 yksikköä käydä läpi näitä meidän seurantatietoja, mitä palautetta tulee meillä asiakkaina olleilla miehiltä. Ja tukee kyllä meidän käsitystä meidän toiminnan tarpeellisuudesta, eli se, että tämä on kohdennettu miehille, tehdään tätä mieserityistä sukupuolisensitiivistä työtä. Ja Antin vieressä on toinen Antti, Antti Karanki, puheenjohtaja Trasekista. Joo, tämän päällä varmaan nyt kuuluu. Me tiedetään kaikki, että meillä on Suomessa ihmisiä, joilla on kaksoiskansalaisuus. Ja me tiedetään myös, että suomalaiset on lähtenyt aika tavalla muihin maihin myös asumaan ja opiskelemaan ja tekemään työtä. Nyt tietooni on tullut sellainen asia, että eräs suomalainen on hakenut sukupuolen muuttamista, juridista muuttamista muualla maailmassa, jossakin valtiossa, ja saanut sen. Ja sitten kysymys on siinä, että hänellä on 2 passia. Ja minua oikeastaan hymyilytti aika paljon se, että minkälainen se suomalainen passi on hänen sukupuoleltaan ja minkälainen se ulkomaanvaltion kansalaisuustodistus tai mikä hänellä nyt sitten siellä onkaan, niin minkälainen se on. Ja että mitä vaikutuksia siitä hänelle on, jos hänellä on jo perhettä, jos hän on perheellinen, mitä sukupuolta hän on vahvistanut. Jos ajatellaan, että hän olisi niin kuin taustaltaan transmies, eli hän olisi niin kuin vahvistanut sukupuolensa mieheksi ja hänellä olisi vielä kuitenkin passi suomalaisilla tiedoilla, niin hänen kannattaisi kyllä sitä perheenlisäystä tulla Suomeen hankkimaan, koska meillä on sairausvakuutuslaissa, että nainen voi ainoastaan saada äitiyspäivärahaa. Että tämmöiset erilaiset koukerot, niin ne toisaalta niin rupeavat naurattamaan, mutta toisaalta ne sitten vakavoittaa, kun ajatellaan, että mitä mahdollista syrjintää tämä ihminen kohtaa jossakin. Jukka Lehtonen tuossa puhui tästä Dreamwear Clubin, Trasekin ja Setan Transtukipisteen työelämäsyrjintäkyselystä, joka nyt esitetään Trans Helsinki-päivillä tarkemmin sen sisältöä, että mihin kaikkeen tämmöiselläkin asialla on sitten vaikutusta. Ja miten isoja on merkitykset ja vaikutukset tämmöisellä pienellä asialla kuin merkintä passissa. Pirkko Mahlamäki on Vammaisfoorumin pääsihteeri. Joo, päivää kaikille. Ja tosiaan mä palaan vähän tuonne työelämäpuolelle, koska mulla on rooli. Mä en pääse sängystä ylös aamulla, enkä saa tätä habitustani tällaiseksi paneelikelpoiseksi, jos mä en ole työnantajan roolissa.
Ja siinä työnantajan roolissa, kun mä rekrytoin henkilökohtaisia avustajia, niin mä oon joutunut aika syvällekin käymään läpi tätä, että miten sitten tehdään, jos hakija onkin mies. Ja mun ehkä esimerkiksi vesijumpassa pitää mennä naisten puolelle uimapukua vaihtamaan näin ollen, niin se on aikamoista vähän Benny Hillmäistä juoksua paikasta toiseen. Ihan tämmöinen ihan konkreetti esimerkki. Mutta nimenomaan tässä työnantajan roolissa on joutunut pohtimaan näitä sukupuolikysymyksiä ja myös näitä riskejä, joka siihen liittyy, kun työhön liittyy myös niin kuin intiimiä kohtaamista. Ja eihän ole ihan normaalia perehdytyksessä, että Juha kohtaa työnantajansa niin kuin ilman vaatteita päällä. Ja ensimmäinen työtehtävä on laittaa ne vaatteet päälle, niin se on ihan arkea tämä sukupuolten kohtaaminen. Sitten tietysti näin vähän jo melkein 50-vuotiaana naisena, niin kyllä se työelämä huolestuttaa, että kun on tämä vamma ja sitten on tämä sukupuoli ja sitten kohta alkaa tulla tätä ikääntyneiden naisten syrjintääkin, koska työelämässähän jo 40-vuotias nainen on vanha. Vai oliko se jo 30-vuotias? Nämä on ehkä niitä kysymyksiä, että ennen kuin mä oon vielä edes päässyt siihen, että mulla on tämä kärry, kun mä menen työhaastatteluun, niin on nämä muut kysymykset. Aivan. Ajatellaan, että kun työnantajanakin sitten tietenkin joudut vielä miettimään, että mikä on asiallinen peruste syrjiä työntekijää, siis sitä miespuolista hakijaa, itse ja pitää asiassa ottaa sen sukupuoli ja sinun oma työnantajan sukupuoli ja mitä lie. Itse asiassa täytyy sen verran korjata, että tämän olen tarkistanut, että työn luonne on sen laatuinen, että minun niin halutessani on oikeus vaatia minun oman, joka on siis naissukupuoli, niin sen kanssa yhteen sopivaa työntekijää. Aivan, olet sen jopa tarkistanut. Hyvä, ja sitten ohjelmassa lukee Panu Mäenpää, mutta häntä sijaistaa tässä paneelissa Viima Lampinen, joka myös edustaa SETAa. Kyllä, kiitos, olen varapuheenjohtajana. Mulla on myös kyseenalainen kunnia olla tullut tänä vuonna tunnetuksi varmaan yhtenä Suomen kuuluisimmista tai valitettavasti ehkä ensimmäisistä sukupuolettomiksi julkisesti tunnustautuneista henkilöistä. Ja niin kuin pelkästään jo ihan oman itseni takia, se on ihan joka tuntista se, kun täytyy miettiä sitä, että näitä sukupuoliasioita. Mutta sitten samalla mä oon monen asian aktivisti. Voi sanoa, että olen transaktivisti. Voi sanoa, että olen ympäristöaktivisti, voi sanoa, että olen SETAn kautta myös, niin kun, no SETA kattaa niin monia mahdollisia genrejä, että kaikessa niissä kuitenkin jollain tavalla tulee sukupuoli mukaan, erityisesti jos mennään sitten vielä, mitä poliittisemmaksi mennään, niin sitä enemmän tulee esille sukupuoli siinä, että jos sä oot nainen, sä saat sanoa paljon vähemmän tai sä saat kohtaat enemmän vastustusta, mutta jos sä oot mies, niin sä pystyt puhumaan enemmän. Mun kohdalla mua voidaan lukea eri sukupuoliksi. Esimerkiksi netissä helposti ihmiset voi olettaa, että mä oon sitä, tätä tai tuota. Ja riippuen siitä henkilön oletuksesta, mä saan saman asian sanoessani eri tavalla lokaa niskaan sen perusteella, mitä sukupuolta henkilö olettaa mun olevan. Eli sä oot joutunut miettimään kysymystä sukupuolen pakollisuudesta, että onko sukupuoli pakollinen ominaisuus henkilölle? Kyllä. Ja rivissä Jani Toivola,
kansanedustaja. Joo, hyvää päivää kaikille. Kysymys, johon voisi vastata tosi monesta näkökulmasta. Ehkä mä aloitan sillä, että arkisesti kysymys on edessäni joka päivä, kun mulla on alle 3-vuotias tytär. Ja se on kiinnostavaa, kun näissä keskusteluissa paljon on mukana, niin mä huomaan, että mä kasvattajana törmään niin kuin omiin myös sellaisiin valintoihin, ja mihin mä yritän häntä ehkä asettaa suhteessa, mihin hän ehkä luontaisesti itse kulkisi, niin se on aika hyvä semmoinen päivittäinen peili pohti, että miten paljon omassa kasvatustyössä hänen sukupuolensa määrittää sitä, miten mä häntä kasvatan tai kohtaan tai en kohtaa. Mutta sitten semmoinen konkreettinen omasta työstä, mikä mulla tuli ekana mieleen, niin vähän aikaa sitten mua kävi tapaamassa eduskunnassa nuori, 16-vuotias nuori, joka on syntynyt tytöksi aikanaan ja on tänä päivänä poika. Ja oli häkellyttävän kantaa ottava ja vahva. Hän oli tosi vahva viesti niin kuin päättäjille siitä, että millä tavalla yhteiskuntaa tulisi hänen näkökulmasta kehittää. Sitten kertoi omasta arjestaan koulussa ja totesi sen, että hänellä on sinällä ollut tosi mahtavaa, että on tosi avoin ja vastaanottavainen koti ja koulu ollut ja aina tullut nähdyksi ja ne toiveet otettu huomioon. Ja sitten kertoi, että hänellä on koulussa sellainen rooli, että hän koko ajan ikään kuin korjaa eri tunneilla opettajia silloin, kun hän kokee, että se toiminta on syrjivää. Ja hänelle se oli niin kuin, hän koki sen voimauttavana ja hän ihan nautti jopa siitä roolista. Mutta kyllä mä sitten toisaalta niin kuin mietin, että mikä on tämän 16-vuotiaan nuoren oikeus sellaiseen ympäristöön, missä hänellä ei tarvitse olla valmiutta ikään kuin kouluttaa sitä ympäristöä tai nostaa esiin niitä virheitä tai kehittää opetusohjelmaa tai opetusmateriaalia. Ja tämä on musta niinku tosi tärkeä kohta. Mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että se voi olla hirveän voimauttava ja sitä voi löytää itsestään uusia puolia, kun saa ja tulee kuulluksi. Mutta toisaalta kaikille ei välttämättä ole valmiutta tai halua olla semmoinen äänitorvi, niin miten ne nuoret pärjää siinä samassa kouluyhteisössä? Se on aika paljon vaadittu ihmiseltä, että pitäisi jaksaa kouluttaa koko ympäristöä. Kyllä. Samanaikaisesti ja olla hirveästi esillä asiassa ja juuri joidenkin ominaisuuksiensa perusteella. Me tässä aamupäivän aikana ollaan jo puhuttu tästä sukupuolen moninaisuudesta, ja kukaan täältä salista ei ole huutanut, että sukupuolia on kuulkaa vain kaksi ja kaikki muu on humpuukia. Mutta sitten kun sosiaali- ja terveysministeriö taannoin teki tämmöisen esitteen aiheesta tasa-arvotyö on taitolaji, niin tästäpä heräsikin laajaa porua. Esimerkiksi eräät Jani Toivolan työtoverit, siis kansanedustajat, olivat aivan vimmoissaan tämmöisestä, että miten voidaan julkaista valtion rahoilla esite, jossa sanotaan tällaista humpuukia, että sukupuolia on enemmän kuin kaksi. He olivat tästä hyvin närkästyksissänsä. Eli mä haluaisin kysyä teiltä teidän käsitystä siitä, että miksi tämä asia on monille ihmisille niin hirveän vaikea ja herättää niin valtavia tunteita. Miksi joillekin ihmisille olisi äärimmäisen tärkeää saada pysyä siinä uskossaan, että sukupuolia on vain kaksi ja mistään muusta ei saa edes puhua. Anteeksi, kyseessä oli opas, jonka julkaisi Opetushallitus. Tajunnassani yhdistyi ministeriön synkeätä, no yhtä vielä synkeämpää kuin opetusviranomainen julkaisee tämmöisiä oppaita. No niin, eli miksi asia on näin kamalan tunteita herättävä ja vaikea? Pirkko. Mä voin vaan mennä takaisin siihen kokemukseen, joka meillä oli, kun yritettiin YK:ssa neuvotella tätä vammaisten oikeuksien sopimusta, joka täälläkin mainittiin. Siellä oli nimittäin artikloja, joiden kohdalla tämä keskustelu meni juuri tähän, että hui kauhia, eikä ne nyt seksiä harrasta, hui kauhia, eikä ne nyt vaan saa lapsia keskenään. Kyllä ne lapset varmaan täytyy niitä vammaisilta vanhemmilta ottaa pois. Mä vähän tiivistän, mutta siis se keskustelu kesti 2 päivää ja se oli tietysti diplomaattisempaa ja vähän niin kuin noin lapsen parhaan etun kaapuun puettua, mutta tämä nimenomaan tämä sanoisin, ja nyt olen kiellettiin käyttämästä feministisanaa, tai ei feministisanaa, mutta kiellettiin määrittelemästä, mutta lingvistinä en voi olla sanomatta, että feminismiin heränneenä, niin tämä, ehkä tämä naisten energia on jotenkin niin kamalan vaarallista. Siis ihan oikeasti, kun naisilla on oikeasti niin kuin, ehkä se vastustus siihen, että niitä sukupuolia on vain kaksi, tulee juuri siitä, että on eräitä hyvin vanhoja ja hyvin pyhiä kirjoituksia, jossa näin sanotaan. Ja monet ihmiset haluavat uskoa siihen kirjaimellisesti. Kiitos. Jani.
Niin, tuohon on varmaan vaikea yhtä kirkasta vastausta, mutta toki se ainakin näyttää sen, että varmasti miten vahvasti meidän koko yhteiskunta ja ihmiselämä on rakentunut niiden kahden sukupuolen ympärille. Eli sitten se käsityksen muuttaminen pakottaa ikään kuin sen, että mun pitää tarkastella kaikkea ympärillä olevaa elämää ehkä uusista näkökulmista. Ja mikä on kenenkin lähtökohtainen valmius siihen, tai tuki, tai ihan niin kuin tavallaan se koko ajattelun kulttuuri, miten me on. Niin kuin mä sanoin itsekin vaikka pienen tyttären isänä ja vaikka näiden asioiden äärellä, niin silti se on niin kuin joka päivästä duunia mulle ainakin vielä. Että mä koko ajan niin kuin kohtaan niitä semmosia ikään kuin pohtimiskohtia. Mutta sitten mä mietin, että ainakin eduskunnan ja politiikan näkökulmasta, niin siihen tulee tietysti vielä se, että sit voi olla, että se, että me ruvetaan moninaistamaan sitä meidän näkemystä, niin se ikään kuin romuttaakin koko sen meidän poliittisen ideologian ytimen. Ikään kuin koko sen niin kuin toiminnan ytimen, että nyt tämä kaikki pitäisi jotenkin muuttua, että minkälaista perhepolitiikkaa me tehdään tai mitä se ikinä onkaan. Niin on ne aika isoja ikään kuin muureja myöntää ja mitä se sitten sen jälkeen on. Aivan, eli siis siinä ollaan kysymyksessä tosi isoja asioiden kanssa, että koko maailman palaset menee tavallaan vähän uusiksi, mutta eikö niin oikeastaan pitäisikin tapahtua? Joo, mä oon ehdottomasti sitä mieltä. Mä yritän vaan ikään kuin purkaa sitä kokemusta, koska sitä asiaa tarkkailee joka päivä. Ja se oli itselle ainakin kansanedustaja, että kun mä 5 vuotta sitten menin siihen taloon, niin mä en ollut ehkä itsekään niin kuin ymmärtänyt, että miten vahvasti yhtäkkiä joku ihmisen ikään kuin identiteettiin liittyvä kysymys onkin poliittinen kysymys. Ja semmoinen jotenkin jakolinja-asia. Että se ei perustukaan siihen, että on ihminen, jolla on joku kokemus, ja sitten me lähdettäisiin ikään kuin hiljalleen menemään sitä kokemusta kohti. Vaan että minä en kerta kaikkiaan voi kuulla kokemustasi, koska tulen tästä ideologiasta, jolloin ikään kuin se vaikuttamisen hetki ei edes synny, mikä kuitenkin inhimillisellä tasolla tarvitaan sit sillä yksilöllä, jotta se myös se isompi rakenne voi muuttua. Mutta mikä on mun rooli tässä yhteiskunnassa? Onko mulla niinku mahdollista kuunnella, mitä tuolta puhutaan, vai pitääkö mun aina kuvainnollisesti sulkea korvani? Aivan. Ja sitten Antti A., eli miessakkeen Antti. Joo. Tässähän iso osa mun aluksi eilen miettimästäni vastauksesta jo kerrottiin, eli tietysti tämä tapaperinteet, moraali, tapa hahmottaa maailmaa tuli tässä ilmi. Mutta mun mielestä kategorisoinnit tietyllä tapaa on ihan hyviä ja perinteisesti ainakin jossain sosiologiassa muualla ihan hyväksi havaittuja tapoja niin kun jäsentää asioita. Ja jos tuossa puhuttiin, oli taisi olla tuolla Twitterissä, että juridisia sukupuolia on 2 ja tilastollisia sukupuolia on 2. Me ehkä hahmotetaan joitain asioita näin. Siitä voi olla hyötyä tietyissä asioissa. Sitten mä en ole ihan varma, että tuliko siitä niin paljon porua kuin se tuntuu. Ja että se oli vaan äänekäs porukka, joka nosti tämän asian esille. Toki asia on vieras ja uusi ja varmaan ehkä tässä huoneessa kaipaisi myös semmoista pontevaa ymmärrystä moninaisuudesta, että ihmiset voi tulkita asioita eri lailla ja jatketaan sitä keskustelua tämän asian tiimoilta ja sen tarpeellisuudesta, eikä esimerkiksi lytätä sitä porukkaa, joka kokee, että tämähän on ihan kummallinen tapa ajatella. Ja Varta, ole hyvä. Tämä on mulle tärkeä kysymys, koska mä opiskelen opettajaksi ja tämä uusi perusopetussuunnitelma, mikä on nyt tullut keväällä käyttöön ja siihen liittyen nämä opetushallituksen ohjeistukset, niin mulle on ainakin semmoinen olo, että hei kiitos, nyt meillä on taas työkaluja ja vihdoinkin uusi perusopetussuunnitelma, että me jatketaan tällä ja ei niin kuin anneta sen ulkopuolisen vaikuttaa siihen. Eli vaikka on ollut adresseja sitä vastaan, että vakaumuksen takia lapselle ei saa opettaa sukupuolten moninaisuutta koulussa, niin ne ei päde. Koulussa opetetaan sitä, mikä on perusopetussuunnitelmassa, ja se on sillä selvä. Tämä on aika hyvä ja selkeä linjaus, että koulussa perusopetussuunnitelmaa ei muuteta sen mukaan, mitä kaikkia tuhansia eri vakaumuksia mahdollisesti on vanhemmilla tai perheillä, vaan opetussuunnitelma on mikä on. Lisätä vielä siihen, että tähän perusopetussuunnitelmaanhan on ollut mahdollisuutta monien vaikuttaa, meidän kaikkien. Eli se on ollut hyvin avoin niin kuin se myös työ. Joo. Ja Viima, ole hyvä. Mulla ei tähän ole valmista vastausta. En tiedä, että mikä on elämän tarkoitus ja mistä tämä loppujen lopuksi johtuu. Mutta no se on se 42. Mutta kyllä mä miettisin sitä niin, että ketä toi hyödyttää, ketä se palvelee se, että me pidetään tai jotkut tahot pitää kiinni tiukasti tästä binäärisyydestä. Mikä tämä on tämä valta-asetelma? Kietoisin sen kuitenkin sinne politiikan puolelle ja ketkä hyötyy.
Joku siitä varmaan hyötyy. Mielellään otetaan yleisöpuheenvuoroja. Tuolta on pyydetty ainakin yksi ja sitten takarivistä toinen. Eli yksi ensin tämä kolmas rivi tässä. Joo, Tapio Bergholm SAK:sta. Esittäisin teille semmoisen kysymyksen, kun tässähän tuli tämä, että lainsäädäntö on tämmöisen binäärimallin. Kysyisin teiltä, että oletteko tutustuneet SAK:n perhevapaa-ehdotukseen, jossa on tämmöinen moninaisuus otettu monella tavalla huomioon, ja kysyisinkin, jos olette tutustuneet, miten suhtaudutte siihen aloitteeseen? Hyvä. Onko Ken tutustunut SAK:n perhevapaa-aloitteeseen, jossa on moninaisuutta mukana? Jani? Mä oon ihan silleen pintapuolisesti tutustunut, mutta oon iloinen, että siellä on myös tämä monivuotoisuus otettu huomioon ja on myös eduskunnan feministisen ryhmän jäsen ja on puhuttu tästä teidän mallista aika paljon. Ja toivottavasti puhutaan vielä lisää, en mä osaa tähän sen enempää sanoa, mutta musta se on tärkeä avaus ja toivottavasti vie keskustelu eteenpäin. Aivan. Ja se hyvin yksinkertainen ajatus, että vauvalla saattaa olla monenlaisia ihmisiä ympärillään, jotka on se perhe. Antti, ole hyvä. Rohkaistun nyt myöntämään kanssa, että pintapuolisesti olen tutustunut. Ja pidetään ihmeessä. Ja mun mielestä siinä oli paljon hyvää siinä teidän avauksessa. Hyvä. Ja ole hyvä. Olen Marja-Leena Haatia koulutusavaujista Kajaanista ja minun tietysti aina mielelläni sanoa, että olen Kajaanista, koska mä haluan tuoda myös tämän alueellisen näkökulman tähän ja käsitykseen, että meillä ei tule semmoinen hirmu homogeeninen käsitys myös siitä, että kaikki suomalaiset on samanlaisia riippumatta siitä, missä he asuvat tai elävät. Ja nyt tällä hetkellä itse, kun on mukana, teen tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustyötä ihan leipätyökseni, niin koulutamme ja itse asiassa tuemme oppilaitoksia tämän toiminnallisten tasa-arvosuunnitelmien tekemiseen. Ja toki siellä tulee sitten tämä yhdenvertaisuuskysymys, sukupuolten tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuskysymys. Ja kysymyshän on siitä, että millä tavalla opettajia tai yleensä koko sitä koulun kasvatushenkilöstöä mukaan lukien kaverit ja vanhemmat, koska he ovat myös tärkeitä kasvattajia. Millä tavalla he tulevat tietoisiksi siitä, että mistä tässä on kysymys? Ja sen takia se on niin kuin peruslähtökohta mun mielestäni, että se ei riitä, että se tehdään se toiminnallinen tasa-arvosuunnitelma, katsotaan tästä, tämä on hyvä opas ja johdattelee asiaa, mutta pitää myös pohtia sitä, että mistä tässä on oikeasti kysymys. Täällähän kysytään myös sitä muun sukupuolisuutta ja Kainuussakin, kun katsotaan Kajaanissa, kun oli tehty se kysely, niin siellä oli aika paljon nuoria, ne oli tehty yläkoululaisille, jotka vastasivat, että on muun sukupuolinen tai en halua vastata. Eli tämä on myös se tosiasia, mikä opettajille voi näyttää, että ei ole olemassa enää tällaista niin sanottua homogeenista kulttuuria sinänsä. Ja sen takia, niin kun, mulle teille siis taisi jo sanoa, että varsinaisesti kysymystä, mutta se, että muistuttaisin siitä, että tai itse olen oppinut näiden vuosikymmenien myötä, että mä en sano, että ihmiset on tyhmiä näissä asioissa, vaan se, että he on tietämättömiä. Ja en moiti heitä siitä, että tässä pitää niin kun herättää sitä tietoisuutta, vain sillä se menee. Ja mä itse asiassa tätä tehnyt jo monta kymmentä vuotta, tätä tasa-arvo- yhdenvertaisuustyötä, niin tulee sellainen ajatus, että mä uskon ja luotan tuleviin sukupolviin. Sen takia koululaiset ja nuoret sukupolvet on niitä, jotka tulee jo kasvamaan moninaisessa yhteiskunnassa. Otan vaan ihan pikku esimerkin omista lapsenlapsistani, jotka käyvät jo koulua ja päiväkotia sillä tavalla, että se on jo monikulttuurista ja se on heille ihan arkipäivä. Ei he ihmettele sitä, jos vieressä istuu erinäköinen kuin minä olen. Ja Jani haluaa kommentoida tätä. Joo, tämän puheenvuoron inspiroivana, ehkä kokoavana vähän, mitä muutakin on sanottu, ehkä niin kuin eduskunnan näkökulmasta, niin musta kiinnostava taso on myös se, että mä olin Oulussa tässä pari viikkoa sitten puhumassa seminaarissa, missä pohdittiin kaupungin työntekijöiden kanssa tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta ja miten se toteutuu kunnan eri palveluissa. Ja käytiin tosi avointa ja rohkeata keskustelua. Useampi tunti puhuttiin siellä sukupuolen moninaisuudesta ja tosi semmoisista arjen käytännön tilanteista. Tilanteista, mitkä on myös ammattilaisille uusia, haastavia ja pakottaa heidät niin kuin kattoon sitä koko ammatti-identiteettiä ihan uudella tavalla mahdollisesti. Eli oltiin tosi niin kuin silleen herkillä ja rohkeasti kohtaamassa niitä asioita. Ja sitten mä menen seuraavan päivänä eduskuntaan,
niin sitten mä oon siellä niinku päätäntälaitoksen ydimmän vallan keskiössä, ja sitten me siellä pohditaankin näitä asioita vielä, että ne on niinku täysin debatinvaraisia, että saako joku olla jotakin, tai kuka saa mennä naimisiin, tai ei saa mennä, tai onko niitä sukupuolia kaksi vai eikö ole. Ja tämä ristiriita kyllä luo musta kans aika ison ongelman, vaikka meillä olisi se pohja opetussuunnitelmassa tai lainsäädännössä, niin kyllä se ainakin itsellekin näyttäytyy niinku hullulta, että kunnissa tehdään niskalimassa töitä, että nyt me halutaan niinku rakentaa tämä homma kuntoon. Mutta sitten kuitenkaan se lainsäädäntö tai ne linjaukset kai välttämättä niinku luo niitä rajoja, että mikä on keskustelukulttuurissa sallittua, missä menee ikään kuin sananvapauden rajat ja sitten toisaalta ikään kuin se semmoinen maaperä, missä jokaisella on oikeus koskemattomuuteen ja sellaiseen kieleen ja puheeseen, joka ei loukkaa tai syrji. Ja musta nämä rajat ei ole niinku selviä. Ei tämä varmaan uusi uutinen ole, mutta tältä se niinku näyttää myös edustajan näkökulmasta. Me jatketaan kohta näistä sanoista ja nimeämisistäkin, mutta me otetaan tähän väliin kolme yleisöpuheenvuoroa, josta ensimmäinen on siellä, toinen tässä ja kolmas sulla. Joo, Marita Karvinen, Setan koulutussuunnittelija. Hän vinkkinä tähän, että tosiaan siis perusopetuksen uudessa opetussuunnitelmassa lukee näin, että perusopetus lisää tietoa ja ymmärrystä sukupuolen moninaisuudesta. Ja haaste on se, että monellekään opettajalle ei ole selvää, mitä tämä tarkoittaa. Niin tämmöinen pieni vinkki, markkinointi, käytän tilaisuutta hyväkseni. Setalta on noin kuukauden kahden sisään tulossa opas siitä. Eli miten tätä voidaan toteuttaa? Ihan jokaisessa oppiaineessa. Miten maantiedon tunnilla? Miten siellä matematiikassa? Miten äidinkielen, ruotsin, muissa kielissä? Eli käykää Setan nettisivuilla tässä ennen joulua, niin sieltä niin opettajat saa ainakin vähän vinkkejä. Kiitoksia. Ole hyvä. Joo, kiitos. Mun pitää vanhana feministinä kyllä todeta, että mä oon oikein iloinen siitä, että ollaan tultu näinkin pitkälle Suomessa, että puhutaan tästä sukupuolen moninaisuudesta. Se jollain tavalla se tekee myöskin tämän tasa-arvotyön helpommaksi minusta, koska silloin me ei enää aseteta, tai mä toivoisin ainakaan näin, että ei niin kuin pistetä naisia naisen rooliin ja miehiä miehen rooliin. Eli se meidän pitäisi niin kuin paljon voimakkaammin jollain tavalla koko ajan niin kuin puhua tämän puolesta ja todeta todella se, että tässä on niin kuin valinnan varaa. Ja kohta mä luulen, että mä henkilökohtaisesti rupean valitsemaan, että onko mä mies yhtenä päivänä ja nainen toisena päivänä. Mä oon ollut semmoinen poikatyttö ja mulla on pikkasen vaikea olla tässä roolissa, vaikka mä oon ollut vähän semmoinen kovis, ei se siitä ole kiinni. Mutta se tuntuu oikein kivalle ja minusta pitää todella, niin kuin, todella tukea tätä hommaa ja ei antaa periksi tässä. Tämä on kyllä tärkeä asia. Toinen juttu, joka tekee sen niin kuin hieman vaikeammaksi tietysti on se, että kun feministit on puhunut tästä sukupuolistruktuurista, tai mikä se nyt sitten on po finska, niin meidän pitäisi niin kuin jollain tavalla myöskin valita, tai kun me tehdään niin kuin tämmöisiä yhteiskunnallisia analyysejä ja niitä teorioita, niin ehkä meidän pitää myöskin niin kuin uudestaan löytää sanoja. Mä kyllä puhuisin edelleenkin patriarkaatista, vaikkakin tätä sukupuolten moninaisuutta on ja pitää tukea, mutta meillä pitäisi olla jonkinlainen teoria tässä takana kuitenkin, että me selitetään ne epäkohdat ja epätasa-arvoisuudet, mitä meillä tässä yhteiskunnassa on. Mutta tsemppiä vaan, se tuntuu hyvälle. Kiitoksia ja ole hyvä. Kiitos. Mä oon Tanja Uvinen tasa-arvoasian neuvottelukunnasta ja tosi hyviä kommentteja ja puheenvuoroja. Ja mä palaisin siihen poliittiseen vaikuttamiseen, missä tässä on jo vähän sivuttukin ja Jani Toivola puhui siitä äsken. Tavallaan siitä näkökulmasta, että kun meillä on paljon tietoa ja meillä on lainsäädäntöä ja meillä on sopimuksia ja tutkimuksia ja silti tämä niin kuin ihmisten niin kuin oikeudet ei mene läpi aina siellä eduskunnassa, että jos puhutaan sitten sukupuolesta tai niin kuin muusta moninaisuudesta, vammaisuudesta tai näin poispäin, niin mä olisin kysynyt, että mikä voisi olla sitten semmoinen, kun sä puhuit siitä kohtaamisesta ja semmoisesta niin kuin esimerkkien tuomisesta ja ihmisten elämän esiin tuomisesta, mutta kun sitäkään ei aina kuunnella, että mikä sitten menee, jos ihmisoikeussopimukset ei mene läpi, niin mikä sitten niin kuin päättäjille menisi läpi? Niin kuin mikä sun mielestä, ja toisaalta sitten teiltä, täällä on paljon järjestöaktivisteja, te olette tehneet paljon lobbaustyötä ja ajanut asian eteenpäin, niin onko teillä jotain hyviä esimerkkejä semmoisista onnistumisen kokemuksista, että miten te olette saaneet, millä argumenteilla ja millä tavalla te olette saaneet läpi niitä omia tavoitteita sille, että päättäjät on herännyt, aha, nyt mä ymmärrän, ja nyt mä ymmärrän, mitä mun täytyy oikein tehdä. Eli nyt saa Tanjalle vastata siitä, miten saadaan sivistettyä päättäjiä. Pirkko, ole hyvä. Multa semmoinen kokemus oikeastaan ei yksin Suomesta, vaan myöskin tuolta laajemmalti Euroopasta, niin on se, että
aina kun on saatu asiaa eteenpäin, niin on toimittu yhdessä. Ei niin, että toimittaisi niin kuin yksinomaan niin kuin yhden identiteetin tai yhden näkökulman tai yhden kautta. Siis muutama aika sitten, kun tuli tämä, kun EU:ssa tehtiin tämmöinen, että meidän eri vähemmistöjä edustavien tahojen piti niin sanotusti lyödä hynttyyt yhteen ja tehdä yhdessä tietoisuuden lisäämistyötä, niin se oli mulle itselleni hyvin voimakas kokemus. Että vaan sillä, että tehdään yhteistyötä ja opitaan toinen toisiltamme ja hyväksytään, niin kun tehdään myös itse sitä niin kun näkyväksi omassa työssämme, että otetaan huomioon useampi näkökulma, niin sitä kautta se onnistuu. Ja myös eurooppalaisessa vammaisliikkeessä niin puhutaan, että ollaan stronger together. Me oltiin stronger together jo ennen kuin se oli muotia Amerikan maalla. Jees. Sitten järjestyksessä Antti ja Varda. Joo, tuossa se tulikin yhdessä. Yhdessä pitää tehdä niitä hommia, että riittävä massa taakse. Myös se asia, mitä ajetaan, pitää ainakin tässä meidän maailmassa niin koskettaa riittävän isoa massaa, jotta siihen saadaan esimerkiksi päättäjät kiinnostumaan. Ja sitten varmasti maltillistaa ja maanläheistää niitä asioita, mitä muutosta hakee, jotta esimerkiksi poliittinen päätöksenteko tai jonkinnäköisiä työryhmiä edes saadaan aikaiseksi, kuten hyvänä esimerkkinä on tämä muutama vuoden takainen mieskysymyksiä tasa-arvopolitiikassa. Että kyllä mä väittäisin, että sitä ainakin me omasta mielestämme miessäkeissä sitä melkein 20 vuotta ehdittiin ajaa. Ja Varda, ole hyvä. Mun lähtökohta on ollut se, että mä oon ollut perustamassa feminististä puoluetta. Eli jos omat kysymykset ei ole tarpeeksi tapetilla, niin silloin kerätään oma porukka ja pidetään ääntä. Nyt se tarkoittaa sitä, että meillä on uusi puolue tulossa, jonka kaiken työn lähtökohta olisi se syrjimättömyys, tasa-arvo ja yhdenvertaisuuskysymykset, ihmisoikeudet etunenässä. Ja se ei tarkoita sitä, että me oltaisiin superpettyneitä kaikkien puolueisiin, kaikkeen poliittiseen toimintaan, mitä Suomessa tapahtuu, vaan sitä, että me ajatellaan, että nyt hei, me halutaan nämä meidän kysymykset tapetille. Mä en ole aikaisemmin tehnyt politiikkaa. Mä oon ollut aktivisti. Mä en ole edes ollut loppari, vaan mä oon ollut siellä ihan ruohonjuuritasolla. Ja siksi tää on mielenkiintoista, että miten meidät ottaa vastaan ja meidän nostamat kysymykset. Sitten Antti K. Joo, kyllä mä oon sitä mieltä kans, kun Pirkko sanoi oikein hyvin, että yhteistyötä siihen tarvitaan, että hyvin pienien ryhmien niin kuin asiat tahtoo olla silleen, että ne jää niin kuin muiden niin sanottujen isompien asioiden jalkoihin, mutta että toisaalta, niin jos ajatellaan ihmisoikeuskysymyksiä, mitä tämä translain uudistaminen on, niin periaatteessa, jos se rikkoo yhtä yksilöä, niin se on aivan yhtä tärkeä kuin joku muu iso kysymys. Että ainakin tämmöiset ihmisoikeuksia rikkovat asiat pitäisi pystyä hoitamaan kuntoon. Toisaalta sitten kaipaan myös hyviä neuvoja tähän, että millä tavalla päästään eteenpäin. Meillä oli työryhmä translain uudistamiseksi ja valitettavasti se ei ole mennyt eteenpäin. Kokonaisuudistus olisi hyvin tarpeellinen ja meiltä menee Pohjoismaatkin jo hyvää vauhtia, ovat menossa eteenpäin meitä edellä näissä asioissa. Et toivon tietysti, että asioita pystytään pitämään sillä tavalla esille, että ne näyttäytyy semmoisina, että ihmiset ymmärtää, että mikä merkitys ja mikä tarkoitus sillä on. Et se vaatii tietysti sitä, että asioista täytyy keskustella, niitä täytyy perustella ja sitten se vaatii myös hyvää tahtoa muilta, koska ei sitä yksi ihminen aina pysty kaikkeen. Joskus toivoisi kyllä, että olisi diktaattori. Ja sitten Jani. Joo, mä niin kuin mietin
tuli mieleen tasa-arvoinen avioliittolaki ja se tahdon kampanja. Minusta siinä on aika hyvä esimerkki, mitä mä sain niin kuin eduskunnan näkökulmasta seurata, jos kysyttiin sitä, että miten sitä vaikuttamistyötä tehdään tai miten syntyy sitä tilaa, että tullaan kuulluksi tai käsitykset muuttuu ja se johtaisi lainsäädäntöön ja päätöksiä, jotka tukee sitä muutosta. Niin kyllä siinä on aika mieletön esimerkki siitä, että mä en ole 5 vuoden aikana eduskunnassa nähnyt. Se on ainut kohta, missä mä oon nähnyt, että edustajat salissa pitää puheita, missä he julkisesti myöntää, että he ovat muuttaneet kantaansa. Ja vielä päätyy tilanteeseen, missä he rupeaa ikään kuin lobbaamaan sen uuden kannan puolesta ja puhumaan muita puolelleen. Ja se oli semmoinen tosi tiukka taisto, että se ei ollut mitenkään itsestään selvä. Ja mun käsitys on, että tämän ryhmän taktiikka oli jotenkin luoda ikään kuin semmoista hyvin puolueetonta maaperää, missä ihmisillä on mahdollisuus tulla ensin jollain tavalla kohdatuksi, kuulluksi, ehkä nostaa jopa pintaan ne omat pelkonsa tai epävarmuudet tai ennakkoluulotkin. Ja sen kohtaamisen kautta päästiin tavallaan siihen suuntaan, että olikin valmis ottaa uutta tietoa. Mä itse seurasin lakivaliokunnassa sitten, kun aloite tuli sinne, niin kyllä se oli kiinnostava niin kuin seurata edustajia, että miten eri tavalla kukakin reagoi semmoiseen lobbaamiseen ja miten helposti se ruvetaankin kokea niin kuin henkilökohtaisena painostamisena tai johonkin nurkkaan ajamisena. Ja sitten tuleekin semmoinen reaktio, että en halua kuunnella ketään ja pidän vanhan mielipiteeni. Ja sitten teille tuli aina niissä kohdissa ihan semmoinen, että ai kauheeta, nyt me hukataan toi tyyppi. Vaan sen takia, että se jotenkin niin kuin, se viesti oli jotenkin väärän sävyinen. Mä en tiedä, saako tästä niin kuin kiinni, mutta ja mä joudun itse sitä paljon miettimään omassa työssä myös, että kun mä puhun niin kuin paljon vähemmistökysymyksistä, niin mä koko ajan niin kuin tiedostan, että mun täytyy aina mennä jotenkin itse edellä. Että mä en voi niin kuin, että heti jos mä tuun oma puolue edellä tai mä tuun valiokunta edellä, niin mä kadotan sen yhteyden tosi nopeasti, varsinkin niihin ihmisiin, kenenkaan meillä ei lähtökohtaisesti sitä kontaktia vielä ole. Ja se, miten mä saan sen kontakti jotenkin se, että mun täytyy niinku riisua tavallaan kaikki ne organisaatiot, taustaryhmät, mitä mä edustan, ja tulla hyvin inhimillisellä tasolla siihen tilanteeseen. Ja sitten me niinku saadaan joku yhteys, nyt se kuuntelee, se ei kato enää ohi. Ja sitten me niinku päästään tavallaan siihen kohtaan, missä mun mielestä jotain voi tapahtua muutoksen näkökulmasta. Kiitos. Meillä on yleisöltä monta puheenvuoropyyntöä tässä jonossa ja otetaan ne kohta, mutta sitä ennen mä mielelläni kuulisin teiltä jokaiselta ajatuksen siitä, että miten sukupuolesta pitää puhua ja miten sitä pitää tilastoida. Mehän välttämättömästi tarvitsemme jotain sanoja, että tässä nyt voidaan jotain keskustella, niin jotakin sanoja tässä on pakko käyttää, vaikka ne sanat sitten rajaisivat ja määrittäisivät ja sulkisivat ja mitä kaikkea ne tekee, mutta on niissä nyt jotakin hyvääkin niissä sanoissa kumminkin. Eli jos esimerkiksi palkkatasa-arvoa tutkitaan, niin eikö ole aika välttämätöntä, että tilastoidaan sitten naiset ja miehet nimisiin ryhmiin näitä, että miten sitä muuten, miten tehdään vertailuja. No sitten me ollaan aamupäivällä puhuttu siitä, että pitäisikö lisätä tarkasteluun myös näitä kaikkia muita erilaisuustekijöitä, mitä hyvänsä erilaisuustekijöitä, mutta tästä voidaan problematisoida, että jääkö sitten esimerkiksi perinteinen naisten ja miesten välinen tasa-arvo sitten niin kuin jotenkin jalkoihin, jos liitetään kauheasti kaikkia muita muuttujia. Eli onnistummeko kohta sörssimään koko asia niin mutkikkaaksi, että emme itse enää sitä ymmärrä. Mitä ajatuksia tämä mutkikas kokonaisuus siitä, miten meidän pitää puhua, luokitella ja tilastoida, mitä ajatuksia tämä herättää teissä? Mentäisikö me jopa ihan järjestyksessä? Haluaisitko Varda aloittaa? No, mä oon kyllä sitä mieltä, että kyllä meidän pitää pystyä tarkastelemaan palkkakysymyksiä muillakin kriteereillä kuin tämä oletettu sukupuoli. Mutta se on tärkeää, koska siis se on oletettu sukupuoli, mikä määrittelee sen, että miten meitä kohdellaan, miten palkka määräytyy, millaisia työpaikkoja sä saat. Mutta sitten pitää muistaa se, että mitä minä saan, mitä minä siirtolaistaustainen muslimi, millaisia niin kun esteitä mulla on työelämässä verrattuna johonkin toiseen naiseen, naisoletettuun Suomessa. Ja silloin se tarkastelu pitää ulottaa siihen, sitä ei tehdä kauheasti. Toinen on se, että kuka tekee tasa-arvotyötä ja kuka tekee selvityksiä, että kuinka monen ääni kuuluu siellä, mitä kysymyksiä minulle esitetään, että onko se sitä, että hei, että miten se joku minulle ihan relevantti juttu vaikuttaa. Ikä, mä en tiedä, onko mä kokenut semmoista, että miten mun ikä vaikuttaa mun työllisyyteen. Mä koen, että muut asiat, etnisyys on paljon vahvempia asioita, mitkä vaikuttaa mun työllisyyteen. Niin siksi mä sanon, että kyllä, pitää pystyä ottamaan kaikki syrjintäolettamat mukaan, kun tarkastellaan. Kiitos. Antti. No varmaan siitä mun about ensimmäisestä vastauksesta pystyy arvaamaan, että mun mielestä on ihan ok kategorisoida myös mies-naisakselina, että se on sitten vähän
Toinen juttu, että vähän vitsailen, että pitäisikö sitten olla moni mies, moni nainen akseli esimerkiksi. Mutta ja sitten kun me mennään niihin esimerkiksi tilastointiin, nyt puhutaan tilastoista tai vastaavista, nyt selvitetään jotain asiaa. Jos siellä nähdään poikkeamaa tai tehdään oletuksia, että siellä on jotain poikkeamaa, niin totta kai se nyt on niin kuin tutkimuksia, tulosten ja johtopäätöksen tekemisen kannalta erinomaisen tärkeää, että siellä on ne kaikki olennaiset muuttujat, mitkä on mahdollisesti vaikuttanut johonkin tämmöiseen tilanteeseen, mikä on syntynyt. Ja sen seurauksena se täytyy hyväksyä, että totta kai mitä enemmän sinne booliin heittää tavaraa, niin sitä vähemmän siellä niin kuin yksittäinen maistuu. Eli mies ja nainen varmaan siitä sitten vähän väljähtyy se mies-nais-kysymys, mutta en mä tiedä. Siis varmasti kaikilla tilastoilla ja tutkimuksilla on kuitenkin tavoite, niin kuin, että ne johtopäätöksellä päästään parempaan maailmaan. Ja Antti. Joo, tässä palkkavertailussa ainakin siinä on niin paljon historiallista painoa jo tällä, että sitä on tehty niin kauan mies- ja naisakselilla, mutta toisaalta ajattelen sitten transsukupuolisia ja muun sukupuolisia ihmisiä, että millä tavalla he sijoittuu sitten tähän palkkakartoitukseen. Ja siinä on ainakin yksi ongelma. Monet transtaustaiset naiset ja miehet niin ei välttämättä erotu siitä he sijoittuvat erittäin näppärästi siihen mies-naisjaotteluun, mutta muun sukupuolisilla on sitten siinä ongelmia. Sitten on myös se, että onko transtaustaiset henkilöt suurin piirtein samalla tavalla näissä palkkavertailuissa huomioitu, että onko sillä mitään vaikutusta, että mikä se ihmisen sen hetkinen sukupuoli on ja että se on muuttunut. Ei ole varmaan estettä ja varmaan voidaan kehittää semmoisia mittareita, että saataisiin näitä esille. Siinä on sekin vaikeus, että meillä valitettavasti yhteiskunnassa transihmiset ovat vielä aika piilossa, että heitä ei saa esille sillä tavalla, että esimerkiksi työpajalla kysytään, että kuka on transhenkilö ja voitko kertoa palkkasi. Että se ei käy näin helposti, vaan se täytyy tehdä jollakin muulla tavalla. Sanotaan, että nuoret on paljon rohkeammat. He tuo hyvin minusta mukavalla tavalla esille sitä muun sukupuolisuutta ja sitä sukupuolen moninaisuutta. Mä kyllä toivoisin, että sitä niin kuin yhteiskunnallista eri sektoreilla seurataan sitä heidän asemaansa nimenomaan tässä työ ja palkkakysymyksissä myöskin. Kiitos. Ja Pirkko. Mä taas jälleen kerran. Siihen vammaisyleissopimukseen, siellä on erikseen artikla tilastoinnista ja siellä erikseen todetaan, että jotta saataisiin tarkemmin selville, mikä on vammaisten henkilöiden asema eri puolilla maailmaa, niin tarvitaan niin sanotusti, ja nyt tilastotieteilijät antaa anteeksi, mä olen humanisti ja juristien tilastotieteilijät, siis tämmöistä disaggregoitua dataa, eli että saataisiin näkyville paitsi se sukupuoli, mies, nainen, jolla on tämä historiallinen tausta, niin myös mahdollisesti vammaisuus tai muu merkittävä seikka, joka saattaa vaikuttaa muun muassa siihen, että palkka on alhaisempi kuin muilla, kun katsotaan, että on niin sanottu tuottavuusjäppi, josta sitten voidaan keskustella, että onko sitä oikeasti vai ei. Mutta että se, että häviääkö tämä mies-nais-olennainen sama palkka samasta työstä taistelu sitten tähän, niin minusta se ei saa hävitä, koska sitä taistelua ei ole vielä voitettu. Mutta se, että se taistelu on vielä kesken, ei saa merkitä sitä, että näitä muita merkittäviä sosioekonomisen aseman ja siihen esimerkiksi palkkaan tai työllisyysasemaan vaikuttavia tekijöitä ei myöskin mitattaisi se tuo tässä auki. Ja Viima. Sä kysyit myös siitä, että miten sukupuolesta tulisi puhua. No kyllä sukupuoli täytyy niin kuin recognize, tunnistaa ja kunnioittaa henkilön sukupuolta, kun ollaan tällainen niin kuin yksikkötasolla. Mutta sitten jos puhutaan tuosta palkkatasa-arvosta, niin ehdottomasti kyllähän siitä täytyy pystyä puhumaan. Ei voi niin kuin jättää sukupuolia niin kuin miestä ja naista.
ne on olemassa olevia asioita ja löytyy tutkimustiedot ja faktat. Se, että mä oon sukupuoleton, ei tarkoita sitä, että mä jotenkin niin kun haluaisin, että me yhtäkkiä keksittäisiin tämmöinen sukupuolineutraali utopia. Ei se ole missään nimessä kenenkään etua tai niin kun hyvinvointia palveleva. Mutta kuitenkin mä oon sitä mieltä, että tämä mies-naisjako palkkakysymyksissä on jossain määrin liian laiska kaiken sen tiedon valossa, mitä meillä vuonna 2016 on faktoreista, jotka vaikuttaa sun palkkaan tai sun asemaan. Et tarvitaan lisää, mutta se on jonkinnäköistä laiskuutta, ettei haluta nähdä niitä enemmän niitä vaikuttimia. Kiitos. Ja Jani. Joo. Ehkä edellisistäkin vastauksista huomaan, niin asia ei ole mitenkään kauhean yksitasoinen tai yksiselitteinen, mutta mä itse olisin valmis tuomaan sinne lisäelementtejä. Silti mä en ajattele, että se romuttaisi ikään kuin sitä, etteikö me pystyttäisi myöskin edelleen seuraamaan vaikka tätä mies-naiskysymystä suhteessa palkkaan tai muihin elementteihin. Ja mä ehkä niin olen itse tullut siihen tulokseen, että me eletään aika pienessä maassa, missä on pieni väestö, ja musta tuntuu, että kauhean usein erilaiset ryhmät, jotka on alisteisia, jää kauhean yksin lopulta sen asian kanssa, ja sinne ei keräänyt ikään kuin tarpeeksi sitä kriittistä massaa sen ryhmän tai jopa yksilö. Että joku yksilö tuo sen oman syrjityksi tulemisen kokemuksen ääneen, jotenkin häviää. Mä oon itse pohtinut tätä paljon ihonvärin näkökulmasta. Mietitään vaikka, niin kun, että minkä verran Suomessa on tummaihoisia ihmisiä, ja sitten kun joku julkisuudessa avaa suunsa rasismikokemuksesta, niin siinä käykin tosi helposti niin, että se ei saa sitä massaa sinne alle niin, että se epäkohta nousisi vahvemmin tarkasteluun ja se johtaisi johonkin muutokseen. Niin silloin, jos me sinne lisää niitä perusteita, niin mä ajattelen, että se ikään kuin eri näiden ryhmittymien yhteinen massa, ehkä mä pistän siinä feministiseen puolueeseenkin silleen jotenkin toivoa ja paukkuja, että ne tulisi välillä enemmän yhtenäisenä. Ja se jotenkin perustuu siihen jaotteluun, että ikään kuin on se joku ydinvaltaryhmä ja sitten on nämä muut ryhmät, jotka on jollain tavalla alisteisia sen ylimmän joukon vallalle ja niiden oikeuksien edistyminen ikään kuin haastaa sitä heidän valta-asemaa. Mutta sitten mä luulen, että siinä näennäisesti ikään kuin siinä valtaa pitävien joukossa on ehkä ihmisiä, jotka ei lopulta välttämättä ihan kuulu sinne, mutta ne ei tällä hetkellä kuulu mihinkään. Mutta jos meille tulee enemmän sinne jaottelua ja uusia ryhmittymiä, niin ehkä sieltä valtajoukostakin joku tunnistaa itsensä, että kuulunkin tohon ryhmään ja tohon ryhmään. Tämä on ajattelua prosessissa, mutta näin mä sitä katson. Nyt otetaan tähän väliin muutamia yleisöpuheenvuoroja. Ja kun puhutte kaikki sillä erittäin tiiviisti, niin me ehdimme ottaa niitä jokusen, koska me haluamme vielä kuulla panelisteilta jokaiselta yhden tärkeän kehittämisehdotuksen niille henkilöille, jotka asioista päättävät. Aikaisimpia pyytämiä niin puheenvuoroja oli siellä takarivissä. Joo, siis haluaisin ottaa kantaa tähän niin kuin sukupuolen moninaisuuskäsitteen sisältöön, joka on mun mielestä saanut niin kuin persoonallisuutta vastaavan merkityksen. Näettekö sen semmoisena uhkana, että jos me käsitetään sukupuoli näin laajasti, että se sitten häivyttää todelliset sukupuoleen liittyvät valta-asetelmat ja kuitenkin sen, joka sitten tuottaa epätasa-arvoa ihmisten välille. Ja sitten toisaalta mä mietin sitäkin, että kun nykyään yhä useammat erilaiset ryhmät kokee olevansa jonkun lailla syrjittyjä ja pyrkii hyötymään tasa-arvotyön resursseista, niin jos meille tulee tämmöinen valtava määrä niin kuin erilaisia ryhmiä sen niin kuin tasa-arvokäsitteen alle, niin tavallisesta äänestäjästä se saattaa vaikuttaa ehkä jossain määrin niin kuin naurettavalta, ja siitä syystä tasa-arvopolitiikan uskottavuus voi ehkä vaarantua, ja sitä kautta pitkällä tähtäimellä myös sen rahoitus. Niin huolestuttaako tämä niin kuin teitä, että sahataanko tässä tavallaan niin kuin omaa oksaa lapsi pesuveden mukana, jos saatte kiinni tästä? Osittain äskeisissä kyllä vastattiin tähän, mutta okei, siis siinä vieressä oli vielä yksi puheenvuoro sitten täältä sulle ja sulle. Niin sitten, ja teille kahdelle Anja-Riitta on pyytänyt kanssa, on sitten, ole hyvä. Joo, tässä oikeastaan puhuttiin ja sivuttiin ainakin vähintään samaa teemaa, mitä itse ajattelin nostaa. Että yleensä kun puhutaan yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta, niin varmaan tärkeä asia, mikä nostetaan esille, niin on se, että minkälaista, kuinka suurta ihmisryhmää tietynlaisen probleeman esille nostaminen koskettaa. Ja totta kai silloin, kun puhutaan vähemmistöasioista, niin silloin todellakin puhutaan monta kertaa marginaalista ihmisryhmästä, mutta nostettu esiin, että sen ei täydy tarkoittaa sitä, että asioita pitää painottaa vähän, mutta millä tavalla tämä, että kuinka isoa ihmisryhmää
tietynlainen asioiden esille nostaminen koskettaa, niin kuinka merkittävä se saa olla, vai pitäisikö se olla täysin merkityksetön, kuten mä olin kuulevinani täältä joltain panelistilta, että vaikka se koskettaisi vain yhtä ihmistä, niin se on yhtä tärkeä asia. Oletteko te kaikki tällä linjalla? Kohta saa lyhyesti, kun joku teistä vastata tähän, mutta sitten palikka on täällä. Riitta Salasto, ELY-keskuksesta ja sosiaalirahaston toteuttaja. Yksi näkökulma, joka ei ole tullut kovin paljon vielä esille, on, kiitos hyvästä keskustelusta muuten, ne on nuoret miehet ja ehkä heidän syrjäytyminen. Kohta vietetään asunnottomien päivää ja siellähän sitten on esimerkiksi näitä nuoria syrjäytyneitä miehiä. Ja miessakit on esimerkiksi on mukana yhdessä sosiaalirahaston rahoittamassa hankkeessa ihan ansiokkaasti tästä näkökulmasta. Kiitos. Ja sitten anna palikka tuohon. Anja-Riitta on pyytänyt ehkä tunti sitten puheenvuoron. Kiitos. Ajattelin sanoa Manne-Laksenille, että eikö ole niin, että me elämme patriarkaalisessa kulttuurissa. Ulkoa katsottuna on itsessään selvää, että Suomi on poikkeuksellinen patriarkaatti, johon sisältyy sukupuolisokeus kielessä, jota taas korealainen kulttuurin tutkija katsoi minua ja sanoi, että ei suomalaiset ole sukupuolisokeita, suomalaiset ovat naissokeita. Eli siis meillähän on, patriarkaattiin kuuluu tietysti koko se sukupuolisokeasti koulutettu esimerkiksi akateeminen väestö, jossa on paljon naisia, jotka myös ovat patriarkaatin osia. Kysymys on siis kulttuurinen. Ja samapalkkaisuudesta valituksen tehnyt järjestö juuri nyt 15 maassa tulee samapalkkaisuusvalitus Euroopan sosiaaliperuskirjalle, mikä on hyvä asia, niin kiinnittää juuri huomiota näihin kulttuurisiin taustoihin. Suomi on sitoutunut naisten oikeuksien sopimuksessa muuttamaan näitä käytänteitä, mutta en ole havainnut kovin paljon edes korkeakoulujen piirissä yrityksiäkään muuttaa. Ja mitä taas resurssien käyttöön tulee, niin sanoisin, että jos puhuu resursseista, niin sitten pitäisi tietää, olisiko niitä. Käsittääkseni niitä ei ole. Se on valtiovarainministeriön ohje, että tekstin saa kirjoittaa, mutta siihen ei tarvita. Kiitoksia. Ja sitten viimeinen yleisöpuheenvuoro, ole hyvä. Sitten kaikkia muita syrjitään, muuten ei sit saa puhua. Kiitoksia. Tuija Kirveskari-Tähtinen, Sontta Internationalista. Ensiksikin kiitos tästä tämän päivän teemasta. Mä oon vuodesta 1987 lähtien aikoinaan ensin tasa-arvokokeilutoimikunnassa monen paikalla olevan ihmisen kanssa perehtynyt miesten ja naisten välisiin eroihin ja tasa-arvon toteuttamiseen. Ja sitten ollut matkalla CEDAW-lausuntoja kirjoittamassa niin päin pois. Mutta tänään oikeasti on keskusteltu asioista, joita mä sanoisin, että on ammattilainen, kuulen ensimmäisen kerran. Ja mä kommentoin ensin yhtä asiaa ja sitten teille kysymys. Minusta meidän pitää edelleen viedä eteenpäin miesten ja naisten välistä tasa-arvoa. Siellä on monta asiaa, jotka on hyvin haasteellisia. Mutta tämä keskustelu ihmisten moninaisuudesta. Mitkä tahot voisivat yhdessä ottaa kopin niin, että tämä tulisi laajaan yhteiskunnalliseen keskusteluun? Meillä on pari radio-ohjelmaa, joissa tätä asiaa käsitellään. Eduskunnan kyselytunnilla aina näytösluontoisesti asia on esillä ja sitten jotkut tutkijat kirjoittaa. Mutta oikeasti, että tämä asia olisi ihmisten erilaisilla kanavilla saatavissa, ja luottaen siihen, että ihmiset ovat älykkäitä ja voivat itse tehdä, uudistaa omaa ajatteluaan. Kiitos, jos löydätte ratkaisuja. Kiitoksia. Ja lopetuskierros me tehdään sillä tavalla, että jokainen saa vielä 30 sekunnissa joko vastata johonkin yleisön esittämään kysymykseen tässä, tai sitten esittää yhden kehittämisehdotuksensa, joka on niin tärkeää, että jos teillä olisi nyt teillä kuudella ihmisellä olisi diktaattorin valtuudet ja saisitte yhden asian muuttaa, niin mikä se olisi? Nyt ei puhuta edes päättäjien sivistämisestä, vaan ihan tämmöisestä diktatorisesta otteesta, että hoidetaanpa asioita kuntoon. Eli aloitetaanpa tästä rivistä. Jani näyttää esimerkkiä tiiviissä vastaamisessa. Ole hyvä.
apua. Ehkä tähän, kun mä itse uskon paljon, vaikka päättäjä olenkin, niin tarinoiden voimaan siihen, että meillä on eläviä ihmistarinoita. Ja ne voi tulla dokumentaarina, aitona, ikään kuin olevassa olevana elämänä, ne voi olla fiktiota, faktaa. Musta se niin kuin on läpileikkaava juttu, että mitä enemmän meillä on niitä tarinoita moninaisuudesta, niin sitä enemmän sillä sivistyneellä ihmisellä, yksilöllä on mahdollisuus peilata sitä omaa maailmankuvaa ja miten se ehkä muuttuu niiden tarinoiden kautta. Ja sitten toinen, minkä mä diktaattorina sanoisin, mutta ei ole ihan valmis ajatus, että mä jotenkin ajattelen, että eduskuntaa ja päättämiseen, niin tutkimukselle, tutkituille asioille ja niistä saadulle tuloksille pitäisi saada jonkinlainen diktatuurinen osuus siihen päätöksentekoon. Jonkinlainen prosentuaalinen ikään kuin painoarvo niin, että sitä tutkimustulosta ei voida ohittaa. Yksi pieni esimerkki, viime vuonna työelämä- ja tasa-arvovaliokunnassa katsottiin nuorten harrastuneisuutta ja liikkumista. Kaikki tutkimukset osoittaa, että seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön kuuluvat nuoret oli alisteisessa asemassa ja paljon suurempi kynnys ikään kuin valita tiettyjä esimerkiksi urheilu- ja harrastamisen muotoja. Selkeää osoitusta, niin tästäkin tuli poliittinen debatti, kun nosti esiin, että tämä pitäisi ottaa lausunnossa huomioon, niin sitten ruvetaan käymään kiistaa, että no jos toi ryhmä otetaan, niin sitten pitää kyllä ottaa nääkin ja sitten pitää ottaa nää ja sitten lopulta päädytään siihen, että ei nosteta ketään esille. Niin kyllä se on aika hurjaa ja vastuuta päätöksenteko, että jos me ei voida myöskin nostaa ja nimetä sieltä ryhmiä, niin tutkimukselle diktatuurista valtaa. Kiitos kansanedustaja Jani Toivola ja sitten Setan varapuheenjohtaja Viima Lampinen, ole hyvä. Olen diktaattori, en välitä sun ohjeista nyt tässä, sano tasan mitä huvittaa. Loppuräntti asioista, joita raapustin tässä kuunnellessani kysymyksiä. Musta se on jokaisen yksilön, jokaisen tahon asia ottaa koppi hyvinvoinnin lisäämisestä siinä, että me puretaan normit pois ja lisätään sitä kautta hyvinvointia. Että siitähän nämä niin kuin sorrot ja kaikki tulee, kun me joudutaan elämään niin pienissä lokeroissa, me ei oteta ihmisiä huomioon. Ei kaikille samalla mitalla, vaan ihmisten tarpeiden mukaan, jotta he pääsevät nousemaan samalle tasolle, oli se niin kuin asia, minkälaisena hänet nähdään, niin mikä tahansa. Et ihmisten tarpeita ei saa jättää näkymättömiksi. Ja sitten siihen, että mikä on lukumäärä, että kuinka pieni voi olla vähemmistö, no se voi olla se yksi ihminen. Ihmisoikeudet on jakamattomat. Me ei olla vapaita niin kauan kuin yksikin meistä on niin kuin vaarassa tai sorrettu. Elämä on aina ollut moniperustaista. Se on vaan nyt tullut kunnolla näkyväksi. Niin kauan kuin ihmisyyttä on ollut, niin kauan kuin ihmisiä on ollut, meillä on erilaisia asioita ollut, miksi meitä on niin kuin syrjitty ja sorrettu. On se sitten ollut vaikka se, että jollakin on ollut jalkapoikki eikä ole päässyt metsälle. Tai että se on ollut luolanainen eikä luolamies. Kiitos. Ja Pirkko Mahlamäki. Minäkin haluan diktaattoriksi kerrankin. Minä haluan Suomeen ja EU:hun samanlaisen lainsäädännön kuin mikä Yhdysvaltojen liittovaltiolla on. Ne edellyttää aina, kun ne ostaa jotain, niin kaiken, mikä ne ostaa, pitää olla sellaista, että se on esteetöntä ja käytettävää. Muuten Uncle Sam ei osta. Miksei me saada täällä? Ja sitä kautta on syntynyt monet innovaatiot, joita nykyään kaikki käyttää. Teillä on tekstiviestit, teillä on twiitit, ne on alun perin ollut hyvin pienen joukon apuvälineitä. Ja sitten on huomattu, että hei, tämä onkin kätevä. Käytetään me kaikki näitä. Eli että me saataisiin semmoista lainsäädäntöä, joka niin kuin tavallaan, tai säädäntöä, joka pakottaisi siihen miettimään niin, että me tehdään esteetöntä saavutettavaa ja käytettävää. Ja sitten me yllättäen huomataan, että sillä onkin paremmat markkinat. Kiitos. Eli siis sukupuolen pakollisuudesta emme tässä nyt oikein tiedä, mutta esteettömyydestä voitaisiin tehdä pakollista, että se olisi selkeä idea. Juuri näin. Kiitos. Ja sitten Antti, ole hyvä. Joo, vastaisin tuohon ryhmään tosiaan, tai tuon ryhmäkokoon, että kuinka monta ihmistä, niin kyllä minusta ihmisoikeuskysymyksissä
yksi riittää, ja nimenomaan puhuisin tästä translain lisääntymiskyvyttömyysvaatimuksesta ja sitten myös intersukupuolisten lasten hoitokäytännöistä vastaamaan niin kuin sitä binääriä sukupuoliolettamusta, turhia kosmeettisia hoitoja ja lapsen sukupuoleen pakottamista. Mutta sen lisäksi vielä mikään ei estä, että meidän yhteiskunnassa tosiaan on miehiä ja naisia, oletettuja miehiä ja naisia, mutta ei pelkästään, niin kuin, että nähdään, että on muitakin. Ja mä peräänkuuluttaisin myös sitä, että turha kategorisointi, sukupuolikategorisointi, se jätettäisiin pois. Ja esimerkiksi kyselylomakkeisiin, vaikka nyt sitä tilastotiedettä, sinne kuuluu se mies ja nainen, mutta sinne monissa paikoissa on jo laitettu se kolmas mahdollisuus, joku muu, ja annettu vielä mahdollisuus selventää sitäkin. Et tämmöiset käytännön asiat, ne tois paljon sitä eteenpäin veisi ja helpottaisi ihmisten elämää huomattavasti tässä yhteiskunnassa. Kiitoksia Antti Karanki Trasekista ja sitten Antti Aleen Miessakit ry. Mä yritän kommentoida sinne, että tuonne peräkulmaan tuli se yksi yleisökommentti. Kyllä mun mielestä ainakin, jos ajattelee tasa-arvoteemaa silleen isosti, niin viestin kannattaa olla aika selkeä, jos me halutaan, että tämä ajattelu ja nämä ilmiöt niin kuin jalkautuu tuonne oikeasti meidän kaikkien arkeen ja keskusteluun. Tämä menee ihan ylihilseen, siis ihan niin hirvittävän monen ihmisen elämässä tällä hetkellä, tämä tavara. Täältä on jotain selkeitä ulostuloja ollut ja se osuu ja uppoo. Mutta niin kuin mieluummin siinä vaiheessa vielä, että niin kuin keskitettäisiin sitä viestiä tiiviimmäksi, jotta tähän pääsisi mukaan helpommin ja isommin. Ja sitten se diktaattoriosa, niin mä olisin hyvin, nyt mä myös ansaitsen varmaan työnantajalta palkkani tässä, että mä olisin lempeä diktaattori, joka ohjaisi yhteiskuntaa, kansakuntaa, päätöksentekijöitä kohti, että tämä isyys ja mieheys ei olisi niin ilkeä, vaan että se otettaisiin tosissaan ja se olisi vakavasti otettavaa vanhemmuutta. Ja esimerkiksi meillä olisi semmoisia hankkeita, ESR-rahoitteisesti muitakin, kuin jotka olisi vaan sitä varten, että miehet menisivät perhevapaille. Siihen esimerkiksi isien vanhemmuuteen kuuluu paljon muuta siihen osallistuvaan isyyteen ja näin päin pois. Kiitos. Kiitos Antti. Ja Varda Ahmed, puheenjohtaja Feministinen puolue, ole hyvä. Mua on viime aikoina hirvittänyt se, miten ihmisoikeuskysymykset ja yhdenvertaisuus ei olekaan itsestäänselvää täällä Suomessa. Ja sitten mä oon miettinyt, tarvittaisiko me nyt se perustuslakituomioistuin tänne, niin että se ei olisi mielipidekysymys, poliittinen mielipidekysymys, ihmisten yhdenvertaisuus ja mitä siellä perustuslaissa lukee. Ja nämä kysymykset koskettaa ensisijaisesti Suomessa ihmisiä, joilla ei ole mahdollisuutta äänestää, vaikuttaa siihen lakeihin, jotka heitä sortaa. Ja toinen kysymys, tai mitä olen miettinyt, on varsinkin näiden aamupuheenvuorojen tasa-arvo ja yhdenvertaisuus toimistojen kautta, että silloin kun yhdenvertaisuus laki muuttu, niin silloin vammaisten nämä kysymykset ja vähemmistöjen kysymykset liitettiin samaan saman toiminnan alle, mutta resurssit, missä ne on. Eli tämä voi olla se ongelma, se, jos me ajatellaan, että voidaan pistää nyt kaikki kysymykset, kaikki syrjinnän kysymykset saman katon alle, niin missä ne on ne resurssit? Onko niitä helpompi supistaa? Joutuuko pitää teemavuosia, niin kuin nyt joutuu miettimään, että hei, keskitytään nyt vammaisiin kysymyksiin, että meillä ei ole nyt resursseja ihan kaikille syrjinnän kysymyksille. Kiitos Varda. Kiitos teille kaikille, että olette mainioita diktaattoriaineista ja keskustelijoita. Muutenkin tässä keskustelussa on aineksi ehkä viikon mittaiseen keskeytymättömään keskusteluun, joten on parempi, että ajatellaan, että se on osa isoa keskustelua, joka ei pääty, vaan jatkuu. Ja seuraavaksi menemme syömään. Hyvää ruokahalua kaikille.